kauteen nostamaan peliä. Punaiselta kiekko päätyy, Kaapo Kähkönen on siellä vastassa. Kristian Tohilampi menee. Nyt on Sammalmaa ja Sammalmaa pistää kiekon maaliin. 9.49 ensimmäistä erää jäljellä ja siellä tulee oikein kunnon nollailu. Nollailu Tuto puolustukselta. Joonas Sammalmaa saa ilmaiseksi kiekon kuin Kaapo Kähkönen. Ja onko siinä Kristian Tohilampi, jotka nollailevat siellä keskenään? Kyllä. Joonas Sammalmaa pistää kiekon maaliin ja saako siihen sitten syöttöpisteen? Katsotaanpas nyt. Erving pistää kiekon päätyyn. Nurkasta kiekko menee Kähköselle. Kähkösen jalkojen välistä. Eikä siinä pääse. Valtteri Lehtonen joka tapauksessa pelaa hyvän karvauksen, mutta Sammalmaa tekee. Mikäli Miikka Tuomainenkin tuonne maalille päästetään. Laine. Laine ampuu heti ja Veini Vehviläinen ottaa kopin. 7.29 jää jäljelle. Ottanut ensimmäistä erää ja sitten on ensimmäinen paini pystyssä, kun Ville Virtanen hakee Roni Virlaksen kanssa lämmittelypainia. Siinä Ville Virtanen pistää miehen makuulle maali edessä. Tiala painaa alueella. Antaa viereen Antoselle. Oi, mikä veto! Eturistikkoon pistää Joose Antonen kiekon. Ja minuutti 21, kun on ottelu ensimmäistä erää jäljellä. JYP Akatemia siirtyy 2-0 johtoon. Ja on upea kuti. Katsokaa sitä. Joose Antonen täräyttää sinne ristikkoon oikein kunnon rannen nuoliaiseen. Ja sitten on verkko kireällä. Sinne tulee itse asiassa Tiala ja Aitola taitaa olla syöttäjät ja ylivoima maali JYP Akatemialle. Keinenen antaa Pulliaiselle. Pulliaiselta upea syöttö, mutta Oskari Lehtiseltä jää kiekko matkalle ja Joonas Sammalmaa on läpi. Siinä on Hotakainen 2-0 ja Sammalmaa pistää upeasti kiekon maaliin, kun 12.31 on ottelun toista erää jäljellä. Kyllä Tuto hölmöilee nyt noilla omilla suorituksillaan tätä peliä JYP Akatemialle. JYP Akatemia johtaa tätä ottelua 3-0, ansaitsee sen täysin, mutta tietysti ottelutapahtumat eivät aivan sitä samaa kuvaa kerro kuin tämä 3-0. Joka tapauksessa täysin ansaittu johto. Kun et itse käytä, niin toinen käyttää. Se on se vanha klisee. Ja alivoimalla JYP Akatemia tekee tämän ottelun 3-0. Pulliainen poikittain Pärssiselle ja on hyvä paikka. Sitten Oskari Lehtinen survamassa kiekkoa maaliin. Mutta se maali hylätään saman tien. Kun 9.35 on jäljellä ottelun toista erää. Peli on ilmeisesti vihelletty poikki. Ja ei siitä vain maalia pääse syntymään. Patjan alla se kiekko siinä on. Eli eikö se sitten käy ees maalissa tuossa, mutta joka tapauksessa Ville Stikellä on tilanteen herra. Saa pyöräytettyä itsensä puoliksi maalin eteen, ei kuitenkaan kokonaan. Sitten häviää miehet maalin edestä eikä kukaan saa kiekkoa. Ja nyt sitten sattuu Samu Markkulaa Lärviin. Vai sattuuko niskaan? Kyllä, niskaan tulee osuma 40 sekunnin pelin kohdalla, pistetään peli poikki ja päähän tulee jonkunlainen isku. Katsotaanpa hidastuksesta, saadaanko jonkunlainen. Ai. Miikka Tuomainen vetää oikein kunnolla poikittaisella niskaan tuossa tilanteessa. Kääntyy, antaa Virtaselle. Virtanen poikittaa Aitolalle. Aitola ampuu heti ja kiekko on maalissa. Ja ohjaako Kalli Sadamäki kiekon maaliin, mutta peli on 4-0. 17.48 jää ottelun kolmatta erää pelaamatta. 56 sekuntia Niko Lehdon rangaistusta jäljellä vielä. Mutta se päättyy ennenaikaisesti, sillä JYP Akatemia. Katsotaanpas nyt. Markkulaa kääntyy. Antaa viereen Mikko Virtaselle. Mikko Virtanen puolestaan Aitolalle. No ei tuosta ota pirukaan selvää. Virkki poikittaa ja sieltä lähtee laukaus. Ja sinne menee. Roni Viirlas pistää minuutti 41, kun on kellossa aikaa. Peli 4-1 ja sinne se Veini Vehviläisen nolla peli menee. Pahoittelut Veini. Niin monta kertaa sitä nolla pelistä tuli herkuteltua, mutta Roni Viirlas pistää kiekon maaliin. Roni Viirlas pistää kiekon maaliin ja 4-4 vastaan mennään vielä 3 sekuntia. Ja Roni Viirlakselle toinen tehopiste tälle kaudelle. Ensimmäinen maali miehelle. Ja Valtteri Hotakainen tosiaan linjoilla. Valtteri, 4-1 voitto, onnittelut siitä. Mikä oli tuon vahva esityksen takana?
No ei, meillä oli vähän kasvojenpesupaikka viime tutoottelusta kotona. 6-0 pattahan kotona, niin päätettiin, että ei se niinku tolleen saa mennä. Ja tänään pelattiin mun mielestä aika ehjä 60, että vikassa erässä oltiin vähän paineen alla, mutta kaverilla ei ole mitään menetettävää ja silloin siinä monesti käydään, mutta onnistuttiin mun mielestä siinäkin puolustaa niin kuin pelin sisältä, pitää kaveri tuosta ykkösmaalintekoalueelta aika hyvin pois. Että harmittoman toi viimeinen viivakuti sitten meni Veinin nolla siinä, mutta hyvä voitto. Niin juuri oli kysymys, että kuinka tärkeää tuo nolla olisi ollut, mutta joka tapauksessa lokakuusta ensimmäiset kotona pelatut 3 pistettä, niin varmaan helpottava voitto. No kyllä helpottaa, että vähän vaikeaa ollut lähdet kotipeleihin, en tiedä mistä johtuu, mutta tänään oltiin mun mielestä aika paljon parempia ja ansaittiin kyllä voitto. Mitenkäs tästä sitten, mitä tästä ottelusta voidaan ottaa eteenpäin? No taas klassinen homma alkaa käymään, että isoveli vie osa äijistä päältä, mutta silloin se antaa muulle porukalle niin kuin enemmän vastuuta ja tänään, mikä mua niin kuin pisti silmään, että 4 kentällä jaksettiin tehdä ja taklata ja blokata kuteen ja riistää ja raastaa niin sanotusti, että sitä oli niin kuin hieno katsoa ja se on se meidän vahvuus ja luisteltiin ehkä kaverilta vähän jalatalta tänään. Kiitos Valtteri ja onnittelut 3 pisteestä. Jatketaan lehdistötilaisuuden puolesta meille. Kiitos. Tervetuloa ottelu JYP Akatemia ja Tuto lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyi 4-1 JYP Akatemian voittoon. Valmentajien kommentit ja ensimmäisenä Ismo Lehkonen. Ei oikein tiedä, ketä haukkuisi, kun turpaa tulee. Tuomareita ei oikein voi haukkua. Meidän porukan oikein tuommoista vimmaa yrittää maalintekoa ei voi oikein haukkua. Oikein tiedä, mitä haukkuisi. Muijaa ei voi haukkua. Se hoitaa omat kotona helvetin hyvin. Mutta yrittelijäs joukkue oli vastas, joka mun mielestä sitten ansaitsi tuon voiton. Ne loi joka vaihdossa, pisti kaiken likoon ja teki meidän pelaamisen tosi vaikeaksi. Ja vastapuolen maalivahti oli hyvä ilta, mutta niin oli vastapuolen puolustuskin oli hyvä ilta. Erikoistilanne pelaaminen meillä ylivoima, niin siitä me oltaisiin voitu saada semmoinen ekstra apu. Kun ei 5-5, kun heilunut kuin ihan tuossa lopussa häkki ja sekin taisi olla 4-4 vastaan. Ei ole nyt tällä kertaa kotia viemisiä. Et meidän vieras pelaaminen on ollut ihan hyvää ja ei se tänäänkään paskaa ollut, mutta vastapuoli ansaitsi kyllä voiton. Kiitoksia ja sitten JYP Akatemian päävalmentaja Jukka Ahvenjärvi. Kiitos ja kiitos kollegalle lämmittävistä sanoista. Me ansaittiin tuo voitto oikeasti tänään. Veini Vehviläinen maalissa, huikea peli tänään. Siitä kiitos myös meidän maalivahtivalmentajalle Roy Helgrenille. Meidän puolustus tänään hyvä, alivoimapelaaminen hyvä. Pelaajat teki ison työn siellä. Blokkas laukauksia tänään riittävästi ja siitä lisäksi kiitokset meidän Jarkko Hyytiälle pakkien pelutuksesta ja AV-peluttamisen hoitamisesta. Me oltiin tänään oikeasti tuossa pelin ytimessä sillä tavalla, että kirvelevä tappio edellisellä kerralla täällä Tutolle. Joukkue oli kasvanut niistä numeroista aika paljon. Valitettavasti ei päästy ihan samoihin numeroihin, mutta se, että oikeita asioita, sitkeyttä, kärsivällisyyttä oikeassa vaiheessa. Vastassa oikeasti on todella kova joukkue tässä sarjassa. Mun mielestä oikeastaan voi sanoa, että kaikista kovin joukkue, varsinkin hyökkäyspelaamisen, hyökkäysarsenaalin osalta. Se, että pystytään tämmöiseen suorittamiseen, meillä oli vaan 2 peliä tällä viikolla, mutta meillä on ollut 5 täyspainosta jääharjoitusta, joukkue on harjoitellut todella kovaa. Vielä löytyy energiat tähän viimeiseen peliin tällä viikolla, niin siitä on äärimmäisen ylpeä tuosta joukkueesta. Ja nautitaan siitä tästä voitosta maanantaihin asti ja sitten lähtee uusi viikko käyntiin. Kiitos. Kiitoksia valmentajat ja sitten jos on medialla kysyttävää, niin se onnistuu tässä vaiheessa.
Jos ei kysyttäviä ole, niin minä päätän tämän lehdistötilaisuuden tähän. Kiitoksia ja Tutolle turvallista kotimatkaa. Kiitos.